what you feel. Whoopsies, I take the marshmallow. Wow. That is still in the plastic, Nina. Yay, extra marshmallow. Halako, Sisi. Ay. Mita odot. This is homemade car toy. Nina make really nice lah ya. Car toy. Homemade. Hey, laita kuntilaiska. I've done. Store bought. Ei sto pas kunnolla sisi. Ei nyt tule Kristina. Stuff is store bought. I shouldn't be close to fire. Don't be close to fire, children. Mikä se on? Kyntilä. Ei vielä puhalta. Nyt ensin lauletaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Nilo. Paljon onnea vaan. Happy birthday dulu. Happy birthday, Nilo. Happy birthday, Nilo. Happy birthday, dear Nilo. Happy birthday to you. Not so far. Lähel, ihan lähel. Pistä pää ihan lähel ja puhal. Vielä uudesti. Niin. Nyt mitä me tehdä? Syöko se aukastaako se ensin? Täällä on Niinan kortti. You can give kortti, Niina. Täällä on Niinan kortti. Wow. Oh. Sonic. Täälläkin niin paljon Sonic. Täällä on Mario. Mario. Joo. Ja auto. Tytöt. Kaikki niillä on lempi. Onko se auto? Entäs katso, mitä Niina tekee niillä oli? Wow, hieno. You can pull it by the string. Yeah, and then you can give this Niina. This is for our family. This is store-bought. Wow, katso Niilo kortti. Niilo leikkimässä. Niin, ja sitten katso mikä nyt on lahjapaketti. Täällä on. Saa Niilo aukasta. Jos haluaa, niin sisin aukasta. Oho, mikä lahja. Ensin tästä päästä irti. Mikä siellä sisällä on? Voi sisikin on kiinnostava, mikä siellä sisi on. Uhu, can you guess sisi? Mikä täällä clothes. No. Vaatteita. Mitä siellä sisällä on? Aukaseeko Niilo? Aukas. Pule Niina. Oh my. Niina! Oh my! Niina! Mikä se on? Auta vaan. I know what it is. I know what it is. Sonic! Mikä se?
Ihana. Ihana. Se voi Niilon kanssa nukkua sitten. Se niin. Niin. Mikä seuraava voi aukaista? Se on Sonic vai Iskero? He's a happy and you see his face. Mikä tämä on? Katso mikä tää on. Mikä siellä on? Oho! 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 Mikä se on? Vau, wow, siellä voi leikkiauto. Se toinen painikin näkyy. Siellä voi, voi rakentaa Niilon Niinan kanssa joko. Se on Niilon uusi. Niilon uusi voi laittaa auto kaikki siihen. Onpas kivaa. Onpa hienoa. Se on Niilon. Laulako vielä uksi kerta hänen tukka? Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea. Niilo, paljon onnea kuultu. Joo, Niilo tykkää mulla ja tykkääkö tämä Sonic? Kato, se on ihana Sonic. Vai iskerä? Sonic voi nukku Niilon kanssa. No niin, hala Sonic voi nukku sun kanssa. Niilo, kato. Ja sielläkin niin hieno auto. Maistu. Maistu kovalta, Sisi. Tänään mennään. Ratina. Ja mä ostan chiliä. Haha. Kato kuinka hassu te poita. Can you see how sweet? Because he understand that he's history. The only time you can eat cake for breakfast is birthdays. And how many birthday we have? Last. So Aiti is going plus plus Aitien päivä, isän päivä. And kiss. Sega. Halaako Sonic? Sonic halaa Niilo. Can Sonic do the... Se on sun Sonic! He cannot. Se on Niilon oma Sonic. Saa halla. Se ei oikea Sonic Niilo. Se on kilti Sonic. Saat silittää. The hedgehog bro. He thinks that it's real. Yeah. Niin, Sonic on niin kilti. Kerrot kanssa. Onko liikaa kakkoa jo? Katso Niilo, katso. Tästä voi pyöristää. Mami. The first thing I ate from this plate.
onion rings. Happy birthday, Pimochi. Happy birthday. We have a buffet pizza. I actually took two, but I just thought it was a big pizza. But this is my ice cream. Kippies. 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 Fish. Bye.